Liian usein kuulee, kuinka asioihin ei voi vaikuttaa, että joku muu tekee päätökset. Että on turha toivoa parempaa. Vaaleista toiseen samat naamat valitaan eduskuntaan. Ja mikään ei muutu. Rikkaat rikastuu ja köyhät köyhtyy. Mun nimi on Joonas Köntti ja mä tiedän, kuinka asioita voi muuttaa. Mä olin meidän perheen ensimmäinen, joka valmistui yliopistosta. Kiitos suomalaisen koulutusjärjestelmän. Mä uskon vahvasti siihen, että koulutus, työ ja yrittäjyys ovat paras lääke syrjäytymisen ehkäisyyn. Kansainvälisyys on mulle tosi tärkeä juttu. Kiertotalouden kautta me torjutaan ilmastonmuutos, eikä liikunnan merkitystä ihmisten hyvinvoinnille voi kiistää. Suomi tulee päivittää 2020-luvulle. Meidän tulee rakentaa meidän lapsille ja nuorille parempi tulevaisuus ja ikäihmisille turvallinen vanhuus. Meillä ei ole varaa jättää ketään yksin. Ketään ei saa jättää yksin.